nyt me taas testataan. Tässä on... Hetkinen, mistä me saadaan muuten tota... Meidän tarvitsisi saada nyt täältä... Pitäis netti saada rykästyä jostain. Mistäs me sellainen nyt tehdään? Nää on aina vähän tällaisia. Nää hommat. Yrittyskös tää täältä? Mihkäs verkkoa tän nyt tänään laittas? Laitetaan se nyt väliaikaisesti vaikka tohon. Tohon noi. On tää kyllä. Nää menee nää lipsit niin helposti rikki. Katsotaas tähän näin. Toi pitää. Tällaisia koneita siis laitetaan, kylvetään nyt näitä ympäri Suomen. Tällaisia pikku... Tää on kyllä vähän huonon, ihmeellisen olonen tämä piuha, mutta ehkä mä en tähän nyt sit rakenna mitään balansointia kuitenkaan. Mä teen sen niin, että mä kytken tähän nyt kuulokereikään tollasen. Tonne mä kytken tän keskimmäisen. Ja tota, ton mä laitan nyt, onko siellä keinokuorma kiinni? On. Laitetaan tuolta vielä transmitter-testi. Tuot laitetaan nyt sitten virtaa. Noin. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Täällä tapahtuu tällaista. Miltä se näyttää tuolla? Hyvältä näyttää, kun on herra viheraho ruuvanna. Joo, se on siinä. Sitten tota... toi on tuolla. Sit laitetaan, kuulkaas, tänne tällainen. Menes nyt. Nää on muuten just niitä, mistä viheraho ei ymmärrä. Ei ymmärrä, miksi näitä lapsisuojia tänne tehdään ja mistä ne kuuluu ohittaa. Noi. En ymmärrä kyllä. Noni, se meni sinne. Tossa on muuten oikeesti semmoinen homma, että kun noita aikansa tossa liksuttelee, niin siitä ei hyvä seuraa. Sit laitetaan toi tonne. Tänne. Nyt tarvii molemmat kädet taas tähän hommaan. Noin. Tää lähti päälle jo täällä. Täältä nimittäin pitäisi tulla kohta, kuulkaas, ohjelmaa. Mut se, että miten se lähtee se ohjelma siinä rallattamaan, se on toinen kysymysmerkki. Tällaisilla koneilla täällä hoituu tää homma tänne. Nyt sit ruvetaan kattelee suurin piirtein tasoja kohalleen. Tällainen täällä. Hyvältä näyttää. Tää on vaan väärä pulikka. Tää pulikka tulee oikeesti jäämään tänne, mutta... Ja nyt on ihan sama, vaikka mä testaan sen tälle. Minkäs takia täällä... Tekiköhän se sinne netin ollenkaan? Ai, ai, ai. Ei sieltä kyllä ääntä tule. Se nimittäin näkyisi heti tossa, jos tulisi ääni. Kyllä sieltä jotain yrittää tulla. Mitä sieltä muuten nyt yrittää tulla? Alkoiko sieltä tulee jotain? Häh? Ei oo tehnyt linkkiä tänne, miksei? Häh? Miksei tää tee linkkiä tänne? Ei tee. Ei sieltä voi tulla mitään, jos ei linkkiä tule. Laitetaan tonne.
onks tää rikki tää johto? Onks täällä sitten tää toinen verkkonaru lisäpuoltu? Kokeillaan sitä. Tämähän on risa tää verkkojohto. Ilmei kaikista päätellen. Onks tosissaan niin? Voiks olla noin? Mistäs mä nyt sit verkkojohdon teen? Tää on tässä harrastamisessa hauskaa, kun me dyykkaamme näitä tavaroita, niin täällä osa on sitten tällaista, mutta tässä on yksi johto. Kokeillaan tällaista piuhaa. Saadaan me tämä tänne. Laitetaan se tohon, tää itse asiassa kakkosverkko. Ja katsotaan, saadaanko me... Mitä täällä tapahtuu? Pitäis alkaa nimittäin saman tien ohjelmat. Tää teki linki. Joo. Ja nyt meidän pitäis niinku... Täällä pitäis lähteä pakettia kulkemaan. Se kyllä yrittää. No. Tees nyt. Mikäs nyt maksaa? Onks nyt näin, että tämä värkki ei sitten... Vaatiiks tää nyt sit puutin? Kokeillaan uudestaan tätä hommaa. Ai niin, meillä on sitten tuollakin kopioinnissa yksi juttu. Laitetaan tää kiinni. Näissä pitäisi asetukset olla näissä koneissa sellaiset, että kun me tehdään sähkökatkos, niin tämän pitäisi lähteä automatic-käyntiin. Vaan pitäisi lähteä. Maailmassa on paljon näitä... Noin, se lähti puuttaamaan, niin kuin näette. Tuossa on kiintolevyn ledi, tai se on kyllä muistikortin ledi, mutta ihan sama. Se lähti käynnistymään. Sitten me haluttaisiin nähdä täällä... Et pitti lähtis kulkee, sen pitäis mennä vilk kivasti siinä. Katsotaan, nyt saammeko me tänne IP-osoitetta tänne masinaan. Noin. Nyt lähti pitti liikkeelle. Ilmeisesti sieltä nyt sitten saattaisi jopa... Miksei muuten tule edelleen? Siellä jotain tapahtuu. Mitähän siellä nyt tapahtuu? Tuleeks täältä mitään? Häh? Kyllä se tuolla äsken toimi. Miksei se nytten toimi? Noniin. Nythän se lähti pelaamaan. Siihen meni vaan tovi aikaa näköjään. Joo, sit vaan säädetään näitä äänen tasoja sun muita kohalleen, niin kyllä se siitä kuulkaa.